Noniin, iskä pitää kiinni. Ei muuta kuin kelaa vaan. Pidä kiinni kunnolla. Noin, hyvä. Anna, kato kun se tulee. Anna vetää vaan. Anna vetää vaan. Noniin, se on iso hauki. Anna kato vetää se. Löysitkö perseellesi? Kato nyt, anna, kato kun se lähtee vetää. Pidä kiinni sitä vavasta. Kato nyt, se on iso. No, pidä kiinni. En mä voi, mun pitää nostaa se ylöskin. Pidä kiinni vaan. Kato se väsyttää itse. Nyt kelaa. Noniin. Noniin. Älä kelaa enää. Se pääsee irti muuten. Älä kelaa. Pidä kiinni vaan. Älä anna löysää sille. Iskän pitäis saada nostokoukku. Pidä siinä sitä vaan. Aika hyvä. Ensimmäinen kala virvelillä. Saatais se ylös vaan. Pidä kiinni. Oota iskä. Joutuu laittaa tää nyt pois vähäksi aikaa.